Jarmo täällä ja mä just huomasin, että toi joukkueiden ketjut liikkuu tuolla itsestään, vaikka tässä vetäisi vaikka kuin nopeasti. No, tämä on matka mestaruuteen osa 7. Seiska divarissa 2 peliä tässä videossa. Näin on. Jotenka täällä on kaikki niin kuin aikaisemminkin, mutta uusia seikkailuja ollaan tulossa käymään Onlinekausissa. Seiska divari vaatii parittoman pistemäärän divisiona voittoon 11 siis. Jotenka tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, että mikä tulee olemaan se lopullinen ottelumäärä, millä täältä pääsee pois. Mutta kaiken kaikkiaan näitä pelejä lähdetään pelaamaan sillä mentaliteetilla, että voitto on tähtäimessä. Oho, mulla on vörpätä loukkaantuneena edellisestä episoodista. Käydäänpäs katsomassa, että mitä tälle oikein käy. Toivottavasti ei mitään hirvittäviä asioita. Torso one game. Any injury one four games, jee siitä. Jees. Hei, mulla on tää englanniksi, mä tajan käydä vaihtaa tää suomeksi vielä. Katso, kun mulle ja aika monelle muullekin, sillä nyt ei oo mitään väliä, että kummalla kielellä sitä tätä oikein pelaa. Mut YouTube-ystävällisyys suomalaisille katsojille on aika hyvä asia. Koska mä voin kertoa teille tilastoja. 96% mun kaikista näyttökerroista tulee Suomesta ja 98% kaikista katseluminuuteista tulee Suomesta. Ei sinänsä yhtään yllättävää. Seuraavat maat on Kanada, USA, Ruotsi, Venäjä. Joten nyt mennään, katsotaan jos olisi jo, jos on saanut iso kotihalli siellä käytössä. Sehän oli se oikea halli viime kerralla. Se näkyi siltä Jumbotronista, mikä oli ihmeellinen, mutta se on jos se nyt sen kaukalon saisi isoksi, että sekin olisikin ihan kiva. Tää tulee tiku 99 OKR 928976. Ei herranen aikaisenta. Tää on joku bugi, ihan sama juttu viime vuonna oli kyllä aika lailla. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Nyt se äijä on backii. Ihmeellisesti alkoi tämä kerta kaikkiaan. Mitäs tää tekee? Pääsee sen keskustaan asti niinku noin helposti. Ja sieltä se removevi iskeytyy kehiin. On se vaan näin. Alex Semin raitilla siitä etukulmapujotus. Legenda on tullut takaisin. Jälleen. Mitä se sinne Seminille tulee? Ai, siellä oli Gadro ihan sidottuna. Se oli kyllä hyvä YV. Nyt tässä tulee pitkä. Tosi fiksu laittaa toi niinku AV-jälkiä. Mä pääsen vaihtamaan, mutta sä et. Sitten Jaku Poveli. Eikä kun se vaan osu siihen. Tää on vasta 1-0. Tää voi kääntyä äärettömän nopeasti. Varsinkin just tommosten pomppujen seurauksena. Kalaa. No niin, seuraavaksi isketään Staffordisille aloitukseen. Hienosti organisoitu tiimi, kyllä. Siinä on aina joku edessä. Ei tommonenkaan. Voi että sentään. Et pääs. Ehkaaren jälkeen semmonen nihkee 1-0. Sillä takaa kulmapujoutuksella. Aika tasainen. Kyllä mä tuntui siltä, että oli kyllä itellä ne paikat ja äijä vaan heitteli kiekkoon maali. Se voi olla myöskin sitä tunnetta sitä, että vaan pomppii omat puolelle, mutta täällä on jotkut Forsbergs vaan täällä. Siinä on hätiköityy pelaamista teille kaikille. Semin toinen. Noin se vaan menee YV:llä siitä niin sisään. Sieltä niin Jakubovi läpi ja eikö menny? Sielläkö oli se helmi? Siellä asti. Ja sitten sieltä kamaleeri kiekko on just noin, mutta kun ei vaan. Sieltä! Sieltä niin 3-0. Tää kyllä syötteleminen pitää olla vaan niin tommosta sairaan nopeeta aina. Trist baby, eikä lennykään. Job. Aika easy, no. Sitten hän on gone. Kyllä te tiedätte, että toi menee. Mut se, että on paikan saa, niin aika nopea kääntö oli taas. Tässä tilanteessa.
Aha, hän jatkaa kuitenkin. Anteeks mun stereotypia. Tällä ei ole ihme kyllä mitään putkeen. Mut se on 4-0 vaan sinänsä. Tuli tossa toisessa erässä sentään noissa laukauksissa alkoi tulee kyllä vähän eroa. Oho, first wave! Meni ihan maali tyhjäksi oikein. Pilkkula, aha, 5-0 silleen. Nyt tuuletetaan! Miksi mulla on Vancouverin maskotti? Tää, niinku tää on EA Sports Arena Vancouverissa, niinpä tietysti. Se on vaan iso arena niinku mukamas. Hölmän näköiset jumbotronit. Clap! Oi että kun on. Mitä tää tekee? Oikeesti, mun täytyy kyllä sanoa, että tää on ihan jees äijä, mut kun kaikki, siis ihan kaikki on tullut siis mun, kaikki on käynyt mun eduksi tässä pelissä se oikeesti, mä vaan saan sen kiekon joka paikassa. Tää on niinku hirveetä momentumia. Jos mä olisin tossa äijän tilanteessa, mä kyllä rakeisin ihan huolella koko ajan. Ei vähän osu. Mut silti Vervata on niin biisti, että se pääsee sieltä lisää kaloa. No. Tolppa siitä. Mä tiesin sen etukulma. Mitä? Okei, ei sittenkään ihan kaikki mennyt mun eduksi. Mä en ollut mitään Vancouver-haita sinne. Tori Krug. Kaikessa pienuudessa. Snipe. Kadro yrittää vaan polkea sieltä. Ok. Mä melkein sain sit silti maalin. Ok, nyt tota... En mä jaksa tehdä niinku mitään ihmeellistä jostain bottirankkarista. Ei kuule... Mulla on raitti, niin mä teen wave ilman waveä. Ei ollu moti. Oikeesti. Ihmeellistä. Siis tosta niinku, okei, toi voi tehdä noin sitten. Juu. Menee. No, sentään tää äijä rakensi loppuun saakka. Darlinkin näyttää ihan Tomasilta noille pensseleille. Ne kat pisteet 7 divarista. Uusia kokemuksia. Siinä on statsit. Se vähän kääntyi. Ei, mut ei siinä... Ei tää sinällään saa kauhean hauskaa jyrätä 8-1 muuten kuin... En mä tiedä. Jahas, sopimuksia. Pitkästä aikaa. Niitähän onkin täällä vaikka liuta. Numero on peliin 2 episodissa tässä. Se oli nopeet. Tällä kertaa mut arvottiin vieraisi. Yritti. Salaamat. Madison Square Gardenis. Silloin joku ihan All-Star Team Bishop. Oliko se joku Roman Josi sit se paras pakki? Niinkö se ei menikin? Stepan. Ei oo todellista, miten se pääs tolle. Ja sitten Puktsoppi epäonnistuu tossa. Mitä sä ähiset siellä? Joo, kyllä se oli Romani Osi, mikä sillä oli se. Varmaan jos oli jostain collection pääkistä. Se panee ja iso ja ilkeä. Nyt mut meni momentumiin. Kyllä se polkee. Ihan ihmeellistä. Tää on kova ei. Mä kuulen sut. Mä kuulen, kun sä yskit. Mitä toi syö? Se oli semmoinen syöttö. Tästä voi tulla hauskaa. Puhuko se itekseen siellä, niin kuin ihan tietoisesti. Okei, mä saan yhden, ihan jees. Mä oon samaa mieltä. 0-0. Tää äijä ei
Musta tuntuu, että suorat vedot, niinku suorat hyökkäykset, ei niistä tuu kauheesti oikein mitään. Toi näyttää tasaiselta, mutta... No joo, molemmilla on sumput kunnossa. Tuo näyttää one-timerit vaarallista niinku mulle, ja taas on Philip Forsbergin aloituksessa, en vaan voi käsittää, onko tässä niinku joku juju. Yksi muna. Kiitos. Miksi ei vaihtanut siihen pelaa? Mä tiesin, että tästä tulee hauskaa. Eikä. Tää YV on varmaan aika tuhoisa veikkaisin. Se on siihen heti ekaa paikkaa keskelle. Älä. Ai jumaleisoni. Johtokaan. Sanotaanko näin. Ai, siellä olisi ollut kyllä ihan jees. Porukka. No, hei! Vittu! Eikä! Mä tiedän, että tässä tulee niin hauskaa, mutta kuitenkin. Oi! Kakku. Lisää boksia. Aaveet on kyllä alkaa olemaan aika... Aika ku... Ai joo. Onni. Kyllä se ennen pitkään täytyy mennä, kun tommosia jäähyjä tulee. Ihme juttuja. Oho. Mitä sä hypit sinne sen jalan? Se on botti. Ei se voi mitään. Se meni. Ei taas lä toinen tolppa läpi ajosta tallo. Oho. Vittu tommosia paskoja saatana. En mä keksi tohon muuta. Toi oli niin ytimekkäästi sanottu. Täältä näyttää tämmöseltä. Se on tiukka. Se on sinä alas tiukka. Kattoo nyt sitä. Vittu, kun toi saa semmosia saatana kyrpämaaleja. Kyrpämaaleja. Kyllä. Mitäs nyt sanoo? Nää taas on Jakubovi talous. Kyllä. Noi. Just näin joo! Jos mä nostan sen mailla, niin ei se vittu voinut painaa nyt vittu sitä nappulaa. Läheksä? Käyttääkö vähän mailaa nyt tuomari? Eikä mitään tuu, vittu! Ei, se vaan vittu, se ei lähesty. Mitä? Eikä. Ei oo todellista. Hienoo! Tapu Tanaka-tulkintaa! Hän jäi sano mitään. Tosilleen vaan, että mitä hoitu tässä? Nyt ei kyllä oikein lähde. Johtuuko se näistä 80 kunnon äijistä? Oi, viso. Aha, maali. Eikö? Kadroitahan jyrätää täällä. Ja lisää kalaa. Vittu, kun koko ajan mukaan! Aista vittu nyt! Oho. Aita vittu oikeesti, vittu! Toivon se ei auttaa ne tietokoneet tekemät rangaistukset. Vittu, tota... niin vittu ei saa. Mä en tota tiedä, että... Mä kuulostan sitä Mozartilta siinä leffassa, muistatteks? Toi nauru näissä tilanteissa. Mitä siinä kävi? Jäähy vittu! Voi kun kiissaa. Mitä? No niin. Miks ei ota sitä? Noi. Mistä on vittu oikeesti? Vittu kun tää on tehty vielä. Oho, ohi tosta. Oho. Lisää. Nyt se luulee olemaan kuin mäki. Noi, no.
En tiedä miten tossa nyt sitten oikeestaan, mutta mä en tiedä tuliks noin nauhalle, mutta siis äijä oli aika mikkinsä kanssa aika hauska. Pitäisköhän sanoa sille, että tulee tube. Tossa statsit. Tää oli hyvin huumorillinen. Mä voin kuvitella, että jos on siihen matsiin tulevien tasoero noinkin hirmuinen, niin kyllä sitä helposti tulee tommonen reaktio sieltä. Ei toi. Se on kai ihan normaalia. Mä en kyllä tiedä miten. Ei oo mulle kauhean normaali, mutta muuten yleisesti ihmisille on normaali. Voitte varmaan miettiä tätä sitten itekin, että millä mentaliteetillä näitä pelejä pelailee täällä. Hänellä oli omansa. Siis siinä tappioasemassa ja näin oli, mutta sitten sinänsä näin. Kyllä se huomasi siitä, kun se sai tasotuksen, että joo, jees, näin mentiin ja näin. Mutta. Vähän erilainen episodi. Tuossa on rekordi tällä hetkellä. Hitaasti, mutta varmasti mennään. On taas se 30 tonnia, voisi tehdä uuden tiimin. No ei todellakaan. Mutta. Tää oli siis osa 7. Mulla on yksi paketti liikaa tänään, pakko avata. Ei tässä paketissakaan ollut ketään.